No joo, paketteja matkaan. CH-Senavilta tuli tällainen joululahja. Sen voisi laittaa joskus arvontaan vaikka YouTube-katsojien kesken. Joo, näitä automaattiohjauksia on aika hyvä määrä ja se yleensä kun jollekin alueelle menee, niin sitten naapuri katsoo, että jaa, sulla on tollanen, että mistä ostit, ja siitä lähtee puskaradiona. Sitten tulee sellaisia alueita Suomeen muutamaan paikkaan aina, ja sinne tulee sitten keskittymä näistä laitteista. Ja se onkin hyvä, että on sitten, saa niin kuin naapurikin siinä keskenään sitten vähän soitella ja vaihtaa, tai aina saa mulle soittaa ja WhatsApp-viestiä laittaa ja tällaista, että jos tulee jotakin kysyttävää ja mulla on taas yhteydet sinne tehtaan päähän tekniseen tukeen, niin nopeasti saa kaikki, jos tulee jotain sellaista eteen, että mistä pitää saada apua, niin ja sitten asennuksessa kaikessa mä oon sitten yrittänyt katsoa tai auttaa, vaikka joku laittaa videon pätkän, että kuinka tämä kohta kannattaisi laittaa, ja sitten neuvonut siitä, että se on mennyt etänä sillä lailla aika hyvin, että se on, asennuskin on mahdollista, mutta moni on sitten, kun ei sitä oikein määränsä halvemmalla voi sitä asennusta tehdä, kun pitää kilometrit laskea työaika ja kaikki siihen. Sitten vielä on se vaara, että särkee jonkun traktoria ja pitää sulla kaikki vastuuvakuutukset ja kaikki. Niin mä oon sitten käyttänyt, tässä on yksi semmonen, joka käy asentelemassa näitä kaiken maailman maatalouslaitteita, niin sen kanssa yhteistyössä, ja sillä tavalla se nyt on mennyt, että kaikkeen nyt ei itse pysty tai ei aika riitä, että niin. Mutta varmaan 99% on itse asentanut noin, kun ne on aika helppoja asentaa kuitenkin, ettei siinä montaa osaa ole, että vähän kaapeleille pitää reittiä suunnitella, ja ehkä se rattimoottori, sen pitää ottaa vanha ratti pois ja laittaa tuo rattimoottori paikalle, niin siinä on sitten hiukan miettimistä, mutta siihenkin saa sitten apuja. Mä oon kysynyt monesti tuolta tehtaan päästä, niin niillä on jotakin kuvia sitten eri malleista, että mihinkä kohtaan se kannattaa se tukea se rattimoottori, kun se pitää olla se moottori tuettuna siihen ohjauspylvääseen. Niin. Mutta joo, on kyllä niin hieno juttu. Tuolta Instagramin kautta varsinkin, niin sieltä kautta on väki kattonut, kun mä oon laittanut kuvaa, kun mä oon omalla pellolla tuota laitetta käyttänyt, ja sitten kun se on aika pikkutarkka tyyppi sillä lailla itse, että niin kyllä kerron asiat aina suoraan, että kuinka ne on ja näin, niin sitten ehkä sitä kautta vähän luottamustakin sitten tullut, että väki uskaltaa tilata, ja sitten kun tuntee mut sillä lailla, kun mä oon monta vuotta tuolla kaikki laittanut tuonne Instagramiin, että mitä mä teen ja näin, niin tuntee sitä kautta sitten mut väki ja näin, niin uskaltaa tilata, ja sitten mä laitan laitteen eka ja laskuun sitten perästä, että siinä nyt on kaikin puolin, niin ei sen suhteen, ja kaikki on kyllä ajallaan hyvin maksanut laskut aina, että se on kyllä hieno homma, että ei oo tarvinnut odotella. Maanviljelijät on siitä hyviä, että ne on kyllä säntillisiä noiden laskujen kanssa. Joo, mä käyn tiputtamassa nämä paketit tuohon postiin, ja sitten pitäisi tehdä videoitakin vähän tästä automaattiohjauksesta. Kun tuli se uusi käyttöjärjestelmä, niin väki osaa sitten käyttää, ettei tarvitse kaikkia erikseen neuvoa, että saa vaan linkata, että siellä on video siitä aiheesta, että käyppä katsomassa, niin se on paljon helpompi sillä tavalla. Joo, ne on siellä. Tuohon pitäisi tulla uusi ottomaatti siitä. Joku räjäytti ton ottopisteen pihalle ja varastivat. Niin oli lehdessä juttu, että nyt tulisi uusi siihen tilalle. Joo, nyt sitten en tiedä olisiko nyt hyvä päivä. Ei ainakaan aurinko häikäise, jos tekis noita videoita tosta, kuinka automaattiohjausta käytetään. Pian se aika tulee, että taas sitäkin tarvitaan. Ja joskus se on hyvä itsellekin, kun ei muista jotakin asiaa, kun on tehty
ohjevideo, niin saa talven jälkeen kerrata, että kuinka se asia nyt menikään. Ja se on aivan hyvä senkin suhteen. No, tuli se uusi malli, se NX612, mutta se oli pettymys. Siinä ei ollut sitä pyöränkulma-anturia setissä vakiona. Siihen saa kyllä lisättyä. Hinta saattaa nousta vähän liiankin suureksi monelle. Se oli se 5880 on se tällä hetkellä se hinta alvi 0 ja siihen pyöränkulma-anturi päälle 250. Mutta tuossa nyt muutama on ilmeisesti senkin ostamassa, kun saa tuon investointiavustuksen. Eli siihen saa investointiavustusta haettua sieltä Hyrrä-palvelusta. Ja aika monella se on mennyt läpi, pitää hyvin vaan perustella ja näin. Ja niin, sillä tavalla niidenkin kauppa nyt saattaa käydä, mutta se on se 7500 alvi 0 se minimimäärä, mitä pitää olla tuotteen hinta, että saa sen avustuksen. Niin sitten monet on ottanut tämän, tai niinku suunnitellut, että ottaa tämän kalliimman version ja sitten siihen tukiaseman, niin sitten saa sen summan täyteen. Ja sitten niin saa sen avustuksen siihen sitten. Että se nyt on ainut lohtu, että sillä lailla se voi mennä. Ja kyllä tuosta on niinku paljon puheluita on tullut kyllä tajuton määrä ja paljon kiinnostusta, mutta tuntuu, että isännillä on rahat niin tiukilla, ettei oikein kauppa sen suhteen käy, tai käy nyt niinku yllättävänkin hyvin, mutta vertaa viime ja edellisvuoteen, niin sen suhteen on hiljaisempaa, mutta niin on joka alalla, että hyvin vähän kyllä, tai moni valittelee, että kun tuo myynti on hiipunut ihan niinku kaikessa kaupassa, kun on tietysti kun on korot ollut korkealla ja polttoaine on kallista, siihen menee kaikki niinku lämmitys ja nämä, kun on sähkö kallista välillä. Ja, niin kyllä ne sitten syö sitä ostovoimaa ja kai niitä verojakin on nosteltu muissakin paikoissa, niinku asioissa, niin ne kyllä heti vie sitä ostovoimaa. Tää nykyhallitus on kyllä huono, kun ne ei se talous lähde kasvuun, jos vaan kustannuksia nostetaan, niin ostovoima hiipuu. Päinvastoin pitäisi auttaa jollakin lailla, että tämä liike-elämän touhut pyörimään paremmin. Mutta joo, mä ajelen tästä kotia ja katsoo mitä loppupäivä nyt tekisi sitten. Joo, siinä tuli aiemmin kommenttia yhdelle videolle, että kuinka se viitti pitää näitä koneita pihalla, että ne menee huonoon kuntoon. Ja tää nyt on ollut 12 vuotta pihalla ja tässä oli värissä jo vähän sanomista silloin, kun tää tuli. On tää nyt lähtenyt toki sammaloitumaan ja ruostumaan. Toi tuli, vaihdettiin silloin toinen pakkerityyppi siihen, niin siitä väristä vähän näkee. Tää oli silloin tuo K-maatalouden pihassa oli useamman vuoden ja sitten ne, kun ne oli jo ison erän näitä ostanut, näitä smaragdeja, sai sitten tarjoushintaan, niin ne sai varaston tyhjättyä. Tää on ollut hyvä tää smaragdi, näitä ei enää valmisteta, tuli se karati tilalle ja se ei ole niin hyvä kuin tämä. Tää on aivan ykköskultivaattori ollut kyllä, kun jätetään sängellä ja sitten sen jälkeen muokataan. Tuohon eteen mä nyt vaihdoin noin hanhenjalat ja kärkipalat ja tonne taakse nyt pitää vielä vaihtaa jossain vaiheessa, mutta ne ei ole niin paha, kun ne etumaiset tässä rasittuu paljon enemmän. Mutta totta se on, että nämä nyt olisi hyvä olla johonkin katon alla kaikki, mutta ei ole sitä tilaa tarpeeksi, jos ei nyt tuohon saa jonkun konehallin, mutta katsoo nyt kun saisi sen purettua joskus. Ja se voisi olla, että jos se on aivan tuossa maan tasalla, niin sinne voisi traktorin kanssa päästä ja sinne sitten, mutta mä oon rasvannut nämä ja sitten vähän konesuojaöljyä joskus laittanut ja tällaista. Ja en mä nyt tiedä sitten paljonko parempana se nyt pysyy sitten johonkin katon alla, mutta kuitenkin. Mutta ton mä nyt on aikonut kyllä, että tämän voisi laittaa. Tää oli sen verran arvokas peli tämä ketjumurskaan, että tää nyt on ollut
2 vuotta ja se on nyt tässä kunnossa. Että niin voisi jatkossa kyllä tämän katon alle, että ennemmin lannoitteet vaikka sitten pihalle ja pressu päälle, että saa tämän sinne halliin. Mutta joo, en tiedä jos tämän laittaisi perään ja sitten vähän tekisi sitä automaattiohjauksesta videoita. Mikäs vuosi mä oli? 22. Joo, on se ollut 2 vuotta. Nyt 3. vuosi lähtee käyntiin. Tää on ollut kyllä hyvä ja tukeva. Tai niin kuin silloin sitä Kronosta ja sitä Elhoa mä vertailin. Ja sitten kun Kronoksen nämä mettäkuormaajat on niin jykeviä, niin mä ajattelin, että tää on varmaan sen suhteen hyvä ja kyllä se on pitänyt paikkaansa. Elho on kyllä kans tosi hyvä merkki. Ja hyvin sama hintaisia ne oli. Elhossa oli se hyvä puoli toki, että kun tää lähtee osuu johonkin kiveen, niin se nostaa automaattisesti hydrauliikkaa ylöspäin. Että se automatiikalla sitten korjaa sen tilanteen. Tässä on vaan ne jouset, että toi lähtee venymään tonne päin. Niin. Mutta mä ajelen aika hiljaa, ettei siinä kerkiä käydä kuinkaan. Mutta juu, tuota hommaa nyt kyllä riittää noita pellonreunojen kiertämistä. Se on hyvä näin talvella tai syksyllä sitten alkaa noi heinät ja kaikki lakastuu, niin vesakot käydä raippaamassa taas maan tasalle, niin menee taas vuosi pari eteenpäin. Et ei pääse kasvamaan isoiksi puiksi, sitten ne on hankala enää saada muuta kuin jollakin kaivinkoneen energiakouralla keräillä. Joo, ja mettäkuorma on mennyt näin surkeaan kuntoon 10 vuodessa. Ollut aina pihalla. En tiedä. Mun mielestä tää nyt on aivan ok kunnosta. On siellä sammalta ja kaikkia tollasta, mutta siellä olkoon äntä. Siinä yhdellä virralla oli isäntä, eli nämä on niitä isäntäpuita. Ja sitten Valmetti on mennyt 30 vuodesta tällaiseen kuntoon. En nyt tiedä, sammaltahan siellä on kerääntynyt ja vähän ruostetta vanteisiin, ne on alkuperäisessä maalissa. Ja sivupellit on haalistunut, kun on aurinko polttanut. Ja tonne kerran lenti vähän paskaa sianlietettä, niin siitä se on sellaista tavaraa, että se ruostuttaa. Niin meni tuohon kuntoon ne vanteet, ne voisi joskus siakka puhaltaa ja maalata. Ja renkaat on eräs alkuperäiset. Ja ne alkaa olla kuivat, varmaan pian poksahtaa. Mutta joo, on sillä nyt jo ikääkin. 30 vuotta tulee nyt tänä vuonna täyteen. Sen näkee sieltä tankin korkista sen vuosimalli. Elikkä tossa on 95. Ei tokikaan laiteta 95 sinne, vaan se on vuosimalli. Sitten nuo merkit, en tiedä, niitä ei enää saa mistään. Mä ajattelin, jos ne olisi laittanut uudet oikein nämä originaalimerkit. Mutta joku teettää niitä sitten tuolta niin kuin teippinä, että ne ei ole näitä kohoversioita. Täällä on se pehmojutska täällä pohjalla, mutta jos nyt tekisi aivan vastaavat merkit ja saman kokoiset ja saman värityksen, mutta ne olisi vaan matalaa mallia, niin se voisi olla sellainen, mitä voisi tehdä. Ja joo, meillä on aina traktorit on pihalla, kun ei niille ole oikein mitään tilaa. Ja tuo traktori on mennyt tuohon kuntoon, että ei siinäkään mun mielestä mitään sen kummempaa sanomista, kun vaan huoltaa ja pesee ja vahaa. Ja eikö ne ole ulkokäyttöön tehty nuo koneet, että kyllä ne kuuluu ulkonakin säilyä. Tietysti vähän katsella, ettei nyt aivan auringonpahteeseen, että vähän varjoon silloin kun aurinko paistaa. No ruisku on sellainen, mikä haalistuu, jos se on pihalla. Ja se vähän harmittaa, kun pikkusen pääsi se Amazonin ruisku haalistumaan. Silläkin pitäisi olla joku varjopaikka, mihin näistä tankkaa. Se on tuolla konehallissa se ruisku. Joo, mutta mukavia päiviä nyt ollut, kun tällaista pikkupakkasta. Ja sitten kuitenkin on vähän valkoista, että ei ole niin pimeätä. Ja nyt päivä pitenee, niin kyllä tässä on mukava touhata kaikenlaista. Joo, jos minä laittaa työvaatteet päälle ja jos laittaisi ton ketjumurskaajan tuohon kiinni. No joo, täällä on tämä konehalli, vähän pieni
Mutta niin tuo ruisku, se on lähtenyt haalistuun toi väri tosta säiliöstä. Eli siihen nyt täytyy jotakin tehdä. Mä oon siihen kaiken maailman UV-suojavahoja ja kaikkia laittanut, mutta ongelma on se, kun on niin kuin helteisiä päiviä, oikein aurinko porottaa. Se pitäisi aina tuoda tänne suojaan ajojen välissä, mutta on sekin aika ailu sitten edestakaisin. Tämä on 2019 vuosimalli. Eikös, onko se tuossa? Tuolla näkyy testi tulossa. Joo, 19. Elikkä tää on nyt niinku... Nyt on 6. vuosi menossa. Joo, tässä on aika paljon tullut tunteja nyt tuohon pumppuun. Tiedä koska se pitäisi uusia tämä. Joskus kokeilin oikein korkeata satotasoa yhdelle isolle lohkolle. Tuliko se 8 kertaa ajettua se pelto, kaikenlaista lehtilannotetta ja kaikkia, mitä nyt vaan ikinä keksii. No kyllähän sillä nyt sitten aika hyviin satoihin pääsikin. Oli hyviä kohtia, 90 tonniakin hehtaarilta, mutta kyllä se keskisato taisi jäädä alle 8 tonnia sitten kuitenkin. Sellaisiahan pitäisi kaikista saada. Siellä on haalistunut tuo. Näkee mistä päin aurinko on paistanut. No, siinä on nyt sitten pari pyöriä noita. Täytyy laittaa sitten kiinni kun alkaa peltohommat. Ja... No linko on ollut aina pihalla, se on sen näköinenkin. Puimuri oli huollos kerran, tai niin kuin näin, ja oli suoraan ylöspäin tämä kohta tuossa pihassa. Niin toi otti kyllä heti haalistumaan. Että kyllä siinä niinku totuutta on, että näitä nyt olisi hyvä pitää aina varjossa. Joo, täytyy niitä raivata sitten lisää. Jos on tympeä näissä, kun on noita pusikkoja lähellä pellon reunaa, niin sitten tulee niitä naarmuja, että tää nyt on 2012 vuosimallin kone, 13 vuotta. Niin, kyllä se alkaa näkymään siinäkin ikä jo. Mutta tekniikka näissä on kohtuullisen lujaa tukanoissa verrattuna siihen Dominaattoriin, kun se oli niin heppoisesti tehty. Niin kyllä mä uskon, että tää riittää, tai pitäisi kestää loppuun asti, mitä mä nyt tässä viljelen vielä se joku 15 vuotta. Niin koittaa vaan hyvin huoltaa. Moni sanoo, että moottorilla ajaa kyllä. Tässä on se Mercedeksen se iso moottori, voisi nyt käydä vaikka katsomaskin. Tähän tuli se 540 moottori. Se oli se maanantai-malli ollut se moottori, se ensimmäinen. Ja mitäs tässä nyt on sitten? Saeheppoja. 322 heppaa. En muista paljonko se DIN-heppa sitten oli. Joo, tätäkin joutuu sitten taas huoltaa. Ei nyt aivan niin hyvin tullut putsattua. Lähinnä tuo säiliö semmonen putsasi hyvin. Sitten kaikki mihinkä hiiret menee, että ei ole sitä viljamoskaa. Täälläkin vissiin rotan paskaa. Kyllä ne silti täällä on viihtynyt. Kyllä ne on kurjaa elokoota, kun ei niistä oikein pääse eroon millään. Joo, nämä mä putsasin. Tuo vielä viettopinnat, jäi kyllä putsaamatta. Tänne mä laitoin narut tänne kohlimien pohjaan, että ne kun siellä vipottaa, niin pysyy nämä rännit puhtaana. Sitten tää on vähän erikoinen ratkaisu, että tää loppu on näin tehty.
nää pitää olla kans tosi liukkaat, että ne menee sitten tonne. Sitten tässä on tyyppivika se, että tää on vähän liian loiva tässä junioritukanossa tuota pikkutuksussa, niin. Se on niinku, saisi olla vähän jyrkemmässä kulmassa ylöspäin. Tää on niin lyhyt tietysti ja se on rakenne tehty, mutta miksei tota osaa nyt olisi saanut vähän ylemmäs jotenkin, en tiedä. Mutta ei nyt muuten ole pahaa sanottavaa. Kyllä se paljon auttoi, kun ne laittoi ne narut sinne. Mutta tehokashan se on. Jos on pystylaihoa ja satotaso ei ole niinku mikään aivan törky iso, niin kyllähän sillä aika paljon pui, 3,5 hehtaaria tuntiin varmaan. Mutta sitten jos on oikein kovettu satotaso ja hyvä vuosi, niin kyllä se sitten 2 hehtaaria tuntiin on jo aika lujassa. Pitää vähän hidastaa, se alkaa tulla täältä yli. Vaikka tuossa on leveyttä tuossa puintikoneistossa, niin ei ole kuitenkaan tarpeeksi. Pitäisi olla leveämpi ja pidempi vielä, että ne menee säiliöön, ettei ne tule tuolta yli. Että, niin kuin sen suhteen on liian ylitehokas toi moottori tähän korimalliin, mutta sitten just jotenkin ruista pui, niin silppuri ottaa tosi paljon tehoa, niin siinä sitten, ja kaikki niin kuin muu, että ei hyydy tehot, niin sellaisessa se on hyvä, kun on oikein paljon olkimassaa. Ja tietysti silppurin terät pitää olla aina huipputerävät, että se nostaa polttoainekulutusta paljon, jos ne on tyllysät. Ne on melkein joka vuosi, saa niinku eka yksi pinta ja sitten kääntää ympäri ja se pinta ajetaan sinä vuonna, ja sitten taas 3. vuotena laitetaan uudet terät ja sama alusta. Ja sitten se säästää muutenkin silppurin laakeria, kun ne on aina tasapainossa. Jos siellä lähtee joku pala pois, niin se alkaa vipottaa ja sitten syö laakerin aika nopeasti, että senkin suhteen on hyvä vaihtaa ne terät sinne. Tässä on nyt vielä, mä en ole vaihtanut kertaakaan tähän laakeriin ja tuskin sen. Sitten oli Lapualla, oli urakoitsijalla jotenkin vehnää jollakin broileritilalle pääosin pui. Se tuli 4 vuotta täyteen, takuu loppu, niin se vaihtaa aina uuteen. En tiedä, onko vielä voimissaan se firma, tai urakoitsija, joka tekee. Niin. Ja sitten kohtuullisen leveät nuo renkaat, niin aika pehmoiseskin menee. Että se yleensä, kun toi vähän pehmittää eturengas, niin takarengas uppoo sitten siihen valmiiksi pehmitettyyn kohtaan, jos on oikein märkiä vuosia. Sitten hiukan kun mutkittelee, että tämä niin menee aina sen pehmitetyn kohdan yli, niin sitten pääsee aika hyvin etenemään. Mutta sitten joku laittaa tänne taakse pari pyörät, niin sitten se, jos se menisi vähän eri kohtaan kuin tuo eturengas ja muutenkin kantavuutta lisää, niin sitten menisi aika märissä olosuhteissa. Että moni ei hoksaakaan, että ne on ne takapyörät, jotka siinä lähtee uppoamaan ja sitten eturenkaat lähtee sutiin ja sitten se on koko keksintö siellä. Ja tietysti tuo pää nyt menee ensimmäisenä alas, kun se kuopii sen maan sieltä pois ja menee sinne velliin, mutta niin. Joo, no niin, siinä tuli taas innostuttua. Puhuttua asiaa, kaikenlaista asiaa, mutta jotakin kuitenkin. Niin, joo, mä nyt menen sinne Punaiseen Valtraan ja pitää laittaa yksi ohjelma, että mä saan tallennettua näyttökuvaa. No tässä on hiukan pääsi vettä tankkiin, kun otin tuolta kuivaajan polttoainesäiliöstä tuli se uusi ja sieltä mä ajattelin, mä vedän tuosta pinnasta ja loput tynnyriin, mutta tuli sieltä sitten. Tää on nyt jääs tietysti. Täällä halliina ja se kun nousee tarpeeksi ylös tuo pinta tuossa, niin se sitten, täällä on tämä anturi, on johto täällä, lukee sitten Waterin fuel. Ja sitten kun se nousee tarpeeksi ylös se vesipinta, niin sitten se pääsee sinne pumppuun ja se ei kestä vettä. Niin. Sen takia se on hyvä, ettei päästä heti tyhjää, kun tulee se ilmoitus. Niin
Se mittaa sitä sähköjohtavuutta, se metallin niinku väliä, kun siellä on se metallirunko tuolla ylempänä. Mutta joo, nyt sais laittaa traktori hörisemään. Sais tämä. Nyt on sentäs niin, että ei oo jääs varmaankaan. Tuonne mä oon laittanut vaseliinia, mutta se on tietysti vähän sellaista sitkeetä nyt kun on kuitenkin sen verran kylmä. Sitten tämä on vähän no ylettyy se joo. Yleensä on se toinen traktori, jossa on se hydraulityöntövarsi. Tämä oli kerran oikein jumis tämä. Sen takia tuolla on raapujälkiä. Pitää usein muistaa laittaa rasvaa tonne, että ja välillä jumpata vähän edes takaisin, että se menee se rasva myös tänne. Täällä on värikoodeilla. Elikkä toi nosto on punainen, se on vaan yksi. Hetkonen, mikä on punainen? No kuinka menee? Tuossa. Niin se voisi olla vaikkapa tuo eka. Sitten mitä sitten eniten? Niin seuraavaksi eniten varmaan tuota valkosta. Se on tämä suunta. Niin mä ajattelin, että vois laittaa sen. Tuolla on plus ja tuolla miinus lukee. Elikkä plussa tuohon. No joutuu ottaa poikes käytöstä siksi aikaa. Loppuu nämä hydrauliliittimet kesken. Sitten voisi olla, olisiko se tuo, elikkä vihreä. Täältä sitten, missä on plussa, tuossa. Täällä on haketta ja linnunpaskaa. Ja sitten viimeinen. Tuo on plus. Se on toi luukku auki kiinni. Täällä kaikilla varusteilla tämä, mitäs silloin sai. Sitten on tankki tyhjä. Ei tuu vielä sähköä tähän uudelle säiliölle. Pitää roikilla, tää yksi ei aivan riitä. Riittääskö näin? Lukollinen korkki on tippunut tästä. Silloin joskus tuo joku harjoittelija unohti laittaa korkkiin johonkin pellossa. 260 litraa. Josko sitten pääsis oikein töihin. Tai joskus
Me tuhraantuu aikaa pieniin asioihin. No joo. Nyt olisi täynnä. Mikä oli lähtö? Tuon sais resetoituakin tuon mittarin, mutta en tiedä paljonko oli lähtö. Kamerakuvastahan sen näkisi. Joo, sitten pitäisi tänne asennella semmonen screen recording sovellus. Eli mä saan tallennettua tätä näyttökuvaa samaan aikaan. Eka mun pitää laittaa tuo APK Pure. Eli sillä asennetaan näitä. Tässä on tuo Android 6. jotakin käyttöjärjestelmä. Ja tässä ei ole sitä screen recordingia, ei ole vakiona. Se pitää asentaa erillisenä ohjelmana. Ja sitten kun tässä ei ole tuota Play-kauppaa, niin pitää täältä APK Pure-ohjelman kautta asentaa näitä ohjelmia. Mutta ei se asiaa paljon haittaa, kyllä se yhtä lailla tällä lailla menee. Saisi jotenkin laadukkaampia, niin kuin että näkee siitä selvästi mitä tässä tehdään. Ja ajattelin, että olisi tämä kamera ja sitten tämä ja sitten pikkuruutu siihen videoon. Ja sitten aina kun mä näppäilen jotain, niin suurentaa tämän ruudun isoksi. Ja sitten taas kun näkyy vähän peltoakin samassa, niin sitten vähän pienentää. Ja jos oppisi tekemään noita editointiohjelmalla, mä oon sitä DaVinci Resolve 19 nyt käyttänyt. Sitä käyttää aika moni, joka näitä videoita värkkäilee, niin se on varmaan yksi parhaimmista ilmaisista ohjelmista. No joo, eli Screen Recorder X Recorder. Se taisi olla. Testailin tuolla vinttikämpässä yhdellä laitteella ja mä jaoin tähän nyt ton iPhonein. Tuolla on install-nappi. Joo, nyt siinä on asennat tuossa. Iso vaihde. Voisi sitä vähän alempaakin leikata. Vedetään tästä. Tuolla pellolla sitten vähän matalemmaa. Tuossa mikäs vipu se oli, mistä tuo luukku olisi, niin se oli tuu. Kyllä se lähtee ainakin tallentaa. Koitaan mennä vaikka nuo nyt tosta pois, tämä päälle. Viekö se kuinka tehoa? Kyllä sen ainakin jakso käynnistyä. Kyllä sitten sammuttaa toi tallennus. Se vähän näyttää hidastavan, mutta nyt katsotaan tallenne. Kyllä se näyttäisi olevan ihan ok. Joo. No, kyllä tällä saa sen tehty. Jäi vähän riskuja kiinni. No joo, nyt rekordi päällä. Sitten automaattiohjaus. Ja mistäs ne pellot ne olikaan?
tuosta. Peltojen hallinta. Siellä näkyy nyt kartta, missä me ollaan. Tuon mä oon joskus piirtänyt tuon viereisen. Mutta laitetaan luo. Mikäs tän nimi nyt oli? Vähän tää... No mä en nyt muista. Niin harvoin, kun ei täällä tarvitse viljellä. Tää on vaikka Kesanto. Eikö se on hyvä? Joo, vähän se vie tehoa näköjään on siellä toinen ohjelma taustalla. Sitten tiedot. Rajat. Luo. Oikeeta reunaa. Sitten tuohon joku. Tää on vaikka ulko. Eli se on nyt ulkoraja. Sitten rekordi. Ruvetaan tallentamaan rajaa. Täällä on pian oja. No, pitää ajella vähän silleen, että se saa ton niitettyä tai raipattua tuon reun. Uskaltaako tuolta ajaa? Mahtuuko? Vähän jarrulla. Kääntyis paremmin. No joo, mä sammutan nyt täskin tämän kameran, niin saa lopus sitten uudesta taas päällä. Joo. Nyt lähestytään lähtöpistettä. Elikkä sitten painetaan vihreätä nappia. Tuo puhelin laittaa äänettämä YouTube-kommentti. Eli siinä on nytten tuo pelto. On kierrosten lukumäärä. 2 kappaletta. Ja sisäpuolella. Rajapisteet nyt voisi ehkä samalla tehdä. Jos laittais... Olisiko no... Ehkä vapaa käyrä. Jos mä laittaisin tosta toho. Ei. Laitan sittenkin suoran linjan. Rajapisteet. Suora linja. Laitetaan tuohon alkupää. Tuohon loppupää. Niin nyt se menee sitten. Ei tuonne varmaan hyvä on, mutta laitetaan joku. Eli nyt se pitäisi olla. No nyt. Ja sitten pitää ajaa niitä rajoja pitkin, eli mikäs nappi se oli. Tuossa on maalausväri. Tuossa on varmaan navigointi. Joo, rajalinjaa pitkin. Eli sitten ajettaas Tää on vaikka ylänäkymä. 2D. Eli tosta lähdettäisiin ajamaan. Sitten maalaus päälle. Se oli tuo. Sitten laitetaan tuo pyörimään. Napin sais vaihtaa se. Sitten joku pieni vaihde päälle. Valtavan laatikko vedetään tuon välillä pois. Nyt. Sitten vähän kierroksia ja menee se samaa jälkeen aina. Nyt ei tarvitse muuta kuin katsella taaksepäin. Traktori ohjaa itselleen. Ajattelin, että mä ajan 2 kierrosta tässä.
Tai 3. Sitten vaan säätää tonne päin. Nyt tulee tää tiukka kohta. Täällä on nappi myös tuolla pohjassa, sieltä saa ohjauksen pois päältä. Ei kun tuosta. Ei oo vielä oikein selkärangas nämä liikkeet. Taas on pieni tauko, kun on viimeksi tehnyt. Mutta kyllä tää mukavampi tällä on näitä pätkiä menemään, kun ei tarvitse ohjata. Vaikka tää nyt on vaan yksi tämmönen ekstra homma, mikä ne normaali peltotöissä on sitten kiva. Varsinkin kylvössä ja ruiskutuksessa ja muokkauksessa kaikissa. Saa keskittyä siihen työkoneen, mitä siellä tapahtuu, eikä sitten kun tekee pitkää päivää, niin on se huomattavasti paljon mukavampi tehdä hommia pitkiä päiviä. Se on yllättävän rasittavaa sitten, jos tekee jonkun 16 tunnin päivän ja vahtaa koko ajan sitä samaa uraa, mihin ajelee. Niin ei oo seuraavana päivänä lähellekään niin väsyksistä. Se on aika moni, joka on tällaisen laittanut, oli nyt merkki mikä vaan, niin sanoo, että kyllä se on semmonen laite, ettei pois antaa sit, vaikka tässä nyt on oma lehmä ojas, kun näitä myy, mutta joo, loppu se akku kesken tuossa. Ja sitten huomasin, että kävi semmonenkin, että oli tähän tuli nyt jälkiä, rumat jäljet tähän suojaan. Jäi tämä rauta piru vie tänne alas, kato kun tää on niinku tämmönen. Niin tää jäi tähän. Sitten jossain vaiheessa tämä meni sen päälle. Se on nyt harmilliset jäljet, mutta onneksi itse akseli kyllä ei siihen tainnut tulla mitään. Joo, en tiedä. Mennään vissiin vielä yhdelle pellolle vähän kuvaamaan ja kattoo, jos sais. No nyt on vähän tällaista harjoittelua vielä, mutta vähän tosiaan opetusvideoita isännille tuosta automaattiohjauksesta. Siinä on kyllä niin monta eri aihealuetta, mitä pitää tehdä. Menee jonkun aikaa, mutta jos on vaikka pääkohdista. Ja sitten kuitenkin kesällä olisi hyvä tehdä ne kunnolliset videot, kun on oikeassa peltotyössä, ettei ole onkin tällaisen ketjumurskaimen kanssa. Joo, siinä tuo suoratihomma, nyt mä sain sen tyhjettyä. Se oli jäässä silloin aluksi, mutta se lämpeni, kun moottori lämmittää. No, mä voisin vielä mennä pellolle. Tässä tulee aika pitkä video. Enemmänkin kuunteluvideo, että työn ohella kuunnella. Että harva nyt varmaan jaksaa oikein pitkiä videoita katsoa. Tai niinku, miksei nyt viikonloppuna. Ei TV:stä käynyt mitään järjellistä tuu, mutta kuitenkin. No joo. Näitä vähän piiskua. Täällä nyt ei oo. No on tuolla puskia tuolla alempana, mutta vähän pikkusen tuota nuon päin. Niin pikkusen luukkua auki, että ne menee vähän risut paremmin sinne. Tämän pellon rajat mä oon jo tallentanut silloin myöhemmin. Varmaan vuosi pari sitten, mutta osa mä en oo sitten tallentanut tällä laitteella ollenkaan näitä rajoja, vaan sillä Agopenilla, kun mä oon sillä kylvänyt ja tällä on muokkailtu, niin muokkaukset on vaan sitten isä tehnyt keskellä tai niinku pellolle vaan noita ajolinjoja jostain vaan, ettei oo sen takia rajoja tullut tehtyä, mutta nyt olisi kyllä tarkoitus kylvää aika paljon enempi nyt tällä CHC-navilla, niin nyt kun siitä tuli näin hyvä tästä käyttöjärjestelmästäkin. Joo, näin talviaikaan on hyvä näitä reunoja pistää matalaksi, varsinkin nyt kun on näin vähän lunta. Siellä menee joku, mikä toi on, myyre.
noita jyrsijöitä on nyt ennätysmäärä. Kyllä varmaan viime talvi, kun oli lämmin maa ja ei ollut routaa ja lunta päällä, niin ne on oikein lisääntynyt hulluna. Moni sanoo, että on vähän ollut ongelmaa noissa. Tulee rakennuksiin ja pitää sitä myrkkyä sitten. Tai killereitä olla iso määrä ja usein tyhjät. Joo, en tiedä mikä pelto olisi hyvä, mihin ne tekis näitä videoita. En mä nyt niinku meinaan näille isännille näistä automaattiohjauksista opetusvideoita. No, jos ei nyt tänään, niin sitten vaikka huomenna. Joo, mutta mä nyt kiertelen näitä pellon reunoja.